Voi mitä? Miksi sähköt menivät? Hei. Hetkinen. Okei, panikoiminen ei auta. Mitä ihmettä on tapahtunut? Pitää soittaa Jarille. Hän tietää, mistä tämä johtuu. Jari Mäkinen. Jari, hei. Täällä Sanna. Minulla on ongelma. Asunnossa kaikki valot ovat sammuneet yhtäkkiä. Täysin pimeää. Tiedätkö, mitä on tapahtunut? Ahaa. Sanna, kuinka kauan sitten sinä muutit? 2 viikkoa sitten. Miksi se... Niin ajattelin. Kuule, edellinen vuokralainen teki oman sähkösopimuksensa sähköyhtiön kanssa. Se sopimus on nyt loppunut. Sinun täytyy tehdä oma sähkösopimus. Oma sähkösopimus? Mutta kukaan ei sanonut minulle... Katsoin läpi vuokrasopimuksemme. Siellä luki kohdassa 9. Vuokralainen vastaa itse sähkösopimuksesta. Muistatko? Voi ei. Muistan. Kirjoitin sen ylös. Ja sitten unohdin. Se tapahtuu. Älä stressaa liikaa. Helppo korjata. Soita sähköyhtiölle. Helsinki on iso kaupunki. Sähköyhtiöitä on useita. Suosittelen, että googlaat ensin sähkösopimus Helsinki ja katsot vaihtoehdot. Tai kysy naapureilta, mitä yhtiötä he käyttävät. Sähköyhtiö. Okei. Ja voivatko he laittaa sähkön päälle tänään? Illalla ei enää. Mutta jos soitat heti huomenna aamulla, sopimus alkaa hyvin nopeasti. Yleensä muutaman päivän sisällä. Tänä yönä kannattaa varata taskulamppu esiin. Taskulamppu. Loistava suunnitelma. Okei, kuule. Minulla on myös muita kysymyksiä. Netti. Se toimii tosi hitaasti. Onko se normaalia? Taloyhtiön kuuluu 10 megabitin laajakaista. Se on mukana vuokrassa. Mutta 10 megabittiä on nykypäivänä aika hidas. Ahaa. Sen takia sivut latautuvat hitaasti. Mitä minun kannattaa tehdä? Voit soittaa suoraan operaattorille. Operaattori tarkoittaa yritystä, joka myy netti- ja puhelinliittymiä. Voit ottaa oman laajakaistasopimuksen. Esimerkiksi 100 megan yhteyden. Se on paljon parempi. Operaattori. 100 megabittiä. Jari, viimeinen asia. Minun täytyy myös vaihtaa virallinen osoitteeni. Miten se tapahtuu Suomessa? Sinun pitää tehdä muuttoilmoitus DVVlle. DVV on lyhenne sanoista Digi- ja Väestötietovirasto. Se on valtion virasto. He pitävät väestörekisteriä. Sinun virallinen osoitteesi on siellä. Digi- ja Väestötietovirasto. DVV. Ja se on eri paikka kuin posti? Eri paikka. DVV muuttaa virallisen osoitteen. Jos haluat, että postisi tulee oikeaan osoitteeseen, voit lisäksi tilata postilta kirjeensiirron vanhan osoitteen kautta. Se on erillinen palvelu. Selvä. Okei. Sähkö, netti, DVV ja minun pitää ilmoittaa uusi osoite Kelalle, jotta asumistuki jatkuu oikein. Ja pankin pitää myös tietää. Se on paljon puheluita. Kyllä. Suomessa täytyy soittaa yllättävän paljon. Kiitos, Jari. Menen nyt etsimään taskulamppua. Hyvä idea. Soita sähköyhtiölle ensimmäisenä huomenna aamulla. Teen niin. Hyvää yötä, Jari. Hyvää yötä. Sähköyhtiön asiakaspalvelu, Katja tässä. Hei! Hei, täällä Sanna Korhonen. Soitan, koska haluaisin tehdä uuden sähkösopimuksen. Muutin 2 viikkoa sitten uuteen asuntoon Helsingissä ja minulla ei ole vielä omaa sopimusta. Aivan, kuulostaa tutulta tilanteelta. Autetaan sinut alkuun. Voitko kertoa ensin uuden osoitteen? Mannerheimintie 40, Rappu B, 00100, Helsinki. Mannerheimintie 40B, Helsinki. Hyvä. Entä henkilötunnuksesi? 01 90 123.
Kiitos. Nyt Sanna, sinulle on 2 pääasiallista vaihtoehtoa sopimuksessa. Haluatko kuulla? Kyllä, mielelläni. Ensimmäinen vaihtoehto on niin sanottu pörssisähkö. Pörssisähkö tarkoittaa, että sähkön hinta vaihtelee tunneittain pohjoismaisella sähköpörssillä. Joskus se on halpa, joskus kalliimpi. Hinta riippuu säästä ja kulutuksesta. Ahaa, se tarkoittaa, en tiedä etukäteen paljonko maksan. Juuri niin, se seuraa markkinahintaa. Toinen vaihtoehto on kiinteähintainen sopimus. Siinä sovitaan yksi ennalta määrätty hinta, joka ei muutu sopimuksen aikana. Yleensä 12 tai 24 kuukautta. Se on helpompi budjetoida. Kiinteähintainen on se, jossa tiedän tarkalleen paljonko maksan. Kyllä, täsmälleen. Sen etuna on ennustettavuus. Haittana, jos sähkön hinta laskee markkinoilla, maksat silti enemmän. Luulen, että otan kiinteähintaisen. En pidä yllätyksistä laskuissa. Ymmärrän hyvin. Otetaan se silloin. Nyt yksi tekninen asia. Sähkösopimus jakautuu 2 osaan. Ensinnä on niin sanottu sähköenergian myyntisopimus, eli sopimus sähköenergian myynnistä kanssamme. Toiseksi tarvitaan siirtosopimus. Se on sopimus sähkön siirrosta verkkoyhtiön kanssa. Verkkoyhtiö omistaa kaapelit ja pyörittää siirron. Anteeksi, siis minulla on 2 sopimusta. 2 eri yrityksen kanssa. Käytännössä kyllä, mutta me hoidamme sen sinulle yhdellä soitolla. Voimme hoitaa myös siirtosopimuksen verkkoyhtiön kanssa puolestasi. Sinulle tulee yksi lasku, jossa on molemmat kulut eriteltynä. Voi hyvä. Luulin jo, että pitää soittaa 3. yritykselle. Ei tarvitse. Milloin haluaisit sopimuksen alkavan? Mahdollisimman pian. Eilen yö oli haastava. Kynttilävaloissa. Ai, sähkö meni jo pois. Ymmärrän. Voin laittaa sopimuksen alkamaan huomisesta. Sähköt palautuvat, kun kytkentä on tehty, yleensä muutamassa tunnissa. Kiitos. Ja perusmaksu, kuinka paljon se on? Kuukausittainen perusmaksu on noin 4 euroa. Sitten lisäksi maksat kuluttamastasi sähköstä kilowattitunnin mukaan. Kilowattitunti on se yksikkö, jolla sähkön kulutusta mitataan. Perusmaksu, kilowattitunti. Okei. Yksi viimeinen kysymys. Onko liittymismaksua? Uudelle sopimukselle on pieni aloitusmaksu. Se on kertamaksu, joka veloitetaan ensimmäisessä laskussa. Selvä, ymmärrän. Tehdään sopimus sitten. Hyvä. Lähetän sinulle sähköpostiin vahvistuksen ja sopimuksen allekirjoitettavaksi. Allekirjoitat sen verkkopankkitunnuksilla sähköisesti. Täydellinen. Kiitos paljon, Katja. Tämä meni paljon helpommin kuin ajattelin. Mukavaa kuulla. Otetaan yhteystiedot vielä. Puhelinnumero? 040 123 456 7. Hyvä. Kaikki on nyt tallennettu. Asiakaspalvelumme on auki arkipäivisin 8–18. Jos tulee kysymyksiä, olemme täällä. Kiitos, Katja. Hyvää päivänjatkoa. Samoin. Heippa! Sähkö. Tehty. Nyt operaattori. Operaattorin asiakaspalvelu Mikael puhelimessa. Hei, Hei, täällä Sanna Korhonen. Asun osoitteessa Mannerheimintie 40B Helsingissä. Haluaisin ottaa oman laajakaistasopimuksen. Taloyhtiössä on jo 10 megan yhteys vuokrassa, mutta se ei riitä minulle. Haluaisin nopeampaa. selvä, onnistuu. Katsotaan, mitä osoitteeseesi voidaan toimittaa. Mannerheimintie 40B, sekunti. Erinomainen. Osoitteeseesi saa laajakaista yhteyden. Meillä on tällä hetkellä 3 pakettia. Haluatko kuulla vaihtoehdot? Kyllä, mielelläni. Ensimmäinen paketti on 100 megan yhteys. Hinta on noin 22 euroa kuukaudessa. Toinen on 300 megan yhteys. Hinta noin 28 euroa.
Ja meillä on myös huippupaketti. 1000 megabittiä eli gigabitin yhteys. Hinta noin 32 euroa. 100 megaa se on 10 kertaa nopeampi kuin nyt. Täsmälleen. 100 megan yhteys riittää mainiosti videokonferensseihin, striimaamiseen, kotitoimistoon. Se on suosittu valinta 1 tai 2 henkilölle. Otan 100 megan paketin. Se riittää minulle. Mahtavaa. Sanon kuitenkin vielä, 300 megan yhteys on vain 6 euroa kuukaudessa enemmän. Jos katselet paljon sarjoja tai teet etätöitä. Kiitos, mutta 100 megaa riittää. Opetan kieltä, en lataa elokuvia. Selvä. Ymmärrän. Otetaan se 100 megan paketti. Nyt tärkeitä yksityiskohtia. Sopimus on 12 kuukauden määräaikainen sopimus. Hetki. Määräaikainen. Mitä se tarkoittaa? Määräaikainen tarkoittaa, että sopimus on voimassa ennalta sovitun ajan. Sopimus on määräaikainen tarkoittaa, että sitoudut sopimukseen 12 kuukauden ajaksi. Jos et irtisano sopimusta ennen määräajan päättymistä, se jatkuu jatkuvana sopimuksena. Eli minulla on 12 kuukauden velvoite. Ja jos haluaisin peruuttaa sopimuksen ennen sitä? Siinä tapauksessa on irtisanomismaksu. Irtisanominen tarkoittaa sopimuksen lopettamista. Jos irtisanot kesken määräajan, joudut maksamaan sopimuksen jäljellä olevan ajan maksut. Mutta jos odotat määräajan loppumista, voit irtisanoa ilman lisäkuluja. Ja kun 12 kuukautta on kulunut, mikä on irtisanomisaika? Irtisanomisaika tarkoittaa, kuinka kauan ennen täytyy ilmoittaa. Hyvä kysymys. Irtisanomisaika on 1 kuukausi. Eli irtisanot sopimuksen kuukautta ennen ja sopimus loppuu. Selvä. Ymmärrän. Entä toimitusmaksu? Onko sellaista? On. Uudesta liittymästä veloitetaan toimitusmaksu ensimmäisessä laskussa. Se on kertamaksu. Okei. Se on normaalia. Ja koska minun modemini on jo taloyhtiöltä, tarvitsenko uuden laitteen? Hyvä kysymys. Taloyhtiön perusyhteys ja tämä lisänopeus ovat eri asioita. Uuden laajakaistasopimuksen kanssa saat tarvittaessa reitittimen omaan käyttöön. Asennusohjeet tulevat paketissa. Selvä. Noudatan ohjeita. Okei, Mikael. Teen tämän sopimuksen. Hyvä valinta. Lähetetään sinulle vahvistusviesti ja sopimus sähköpostiin. Yhteys aktivoituu yleensä 2–3 arkipäivässä. 3 arkipäivää. Okei. Selvitän. Kiitos, Mikael. Ole hyvä. Jos on jotain, olemme täällä. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Heippa.